Tuo ainakin meikäläiselle ihan uusi sääilmiö Losissa. Eli täällä on ihan kunnon sumu. Ja ei täällä hirveästi näe eteenpäin, niin nämä mun rikkinäiset aurinkolasitkin on ihan turhat tässä kohtaa. Joo, nyt olisi varmaan Hyssin kanssa viimeinen treeni. Eli varmaan selkää tai olkapäin tää. Mulla onkin huomenna lähtö sitten, mutta ihan loistavaa, että saatiin vielä tähän. Koska se ei yleensä sunnuntaisin treenaa, nyt on lauantai. Niin tosi hyvä, että saatiin vielä tavallaan silleen viimeinen mahdollinenkin treeni sovittu, että vedetään se tässä 10.30 aamulla. Se on ainakin happea ilmassa hyvin näköjään. So, now we're still doing a back workout with Hughes here in the crowded gym, but doesn't matter. Doing pull downs to start the workout, warm up the lats, bump it up. Oh yeah. Strong. Big squeeze, big squeeze. Stop, John. Good. Good. There you go. Nice. Good work. Second exercise, still pull downs, but we're doing with the close grip now. The V handle. Really pumping up the back. Oh yeah. Strong pull. Yep. Come on, Hughes. Yep. Oh yeah. Okay. Nice. Good, good, good. Big pull, big pull. Big pull. Come on. There you go, there you go. Come on. Nice. Nice. Good job. Sitten tultiin tähän vanhaan Gregoryin tuottuun T-kulmasoutuun. Vedetään se Suomesta tutulla systeemi. Nää heitetään tuohon päälle. Tulee vaan aika luonnollinen veto. Oh yeah. A little more range of motion with these grips added on. Nice squeeze. Nice stretch. Nice contraction. Oh yeah. That's what I'm talking about. Okay. Here we go, here we go, here we go. Let's go, Hughes. Nice. Joo, tää käyttää vähän enemmän tällaista myötäotetta näissä. Good roll variation right there. Really hit in the back. Yeah. Oh yeah. Eli nyt the low rowta. Ei ole paljon muutakaan vapaana. Oh yeah, this is the front view for you fellas in Finland. You don't have the advantage of seeing it from the front. This is how we do it, Gold's Gym Venice. Okay? Now you guys go back there in Finland. We do the same. We'll be one big family. Growing together. Yeah? Okay, Hughes, let's go. There we go. Big back. Grow it. Oh yeah. Strong. Oh yeah. Squeeze it out. Squeeze the back. Yeah. That's how we do it, Gold's Gym Venice style, brother. Okei, okay, sitten ihan basic käsipaino soutuu. Hughes tekee vähän latsivoittoisemmin. Neitsi hakee tossa. Sitten enemmän keskiselkää. Oh yeah.
school style, baby. Old school style. This one does get you winded. Yeah. Especially when you're doing it back to back. Yeah. Let's go, let's go. Big back. Come on. Good. Big back. Here we go. Nice. Good. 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 Nice. How'd that feel? Good? Those always feel good, man. Nyt meitsillä on tässä vähän eri finisheri kuin Jussilla, eli kuitenkin tossa köydellä. Niin kuin pullovereita on meitsi vetää talia, tai köysi vetoi lattialla, niin mitä heille pitää toista. Nice. Big stretch, big squeeze. We'll get it right. Big squeeze, big stretch. There we go. Big squeeze, big stretch. You know, his bodybuilder's a little slow. There you go. I'm low on oxygen and carbohydrates. Nice. Okay, nyt tuli viikatreeni Hughesin kanssa, so it was our last workout. It was a blast, man. I love this guy, man. My favorite training partner. We trained almost every day together while he was here. Pretty much. We had a good time. Oh, yeah. So I'm hoping he comes back soon. And say hi to all you guys out there and look me up if you can. Get Hughes Fitness. Oh, yeah. I'll put it up in the description. Take care, guys. So thanks, man. It was a blast. Yeah, it was fun. No, we're all done. Mulla oli täällä messissä kaikki tarpeellinen, eli siinä oli latarisetti, shokki, sinne mä heitän vähän sekaan minkäs makuinen BCA tää nyt olikaan, joku muu maku kuin toi. Mä tykkään, kun niitä vähän yhdistelee, niin siitä tulee jotain omia eksoottisia sekoituksia. Sitten tossa on intrasetti, suolaa mä heitän sinne ihan huolella, ja sitten tänne mä en ottanut tosiaan Vitargoa mukaan, koska sitä olisi tullut aika monta kiloa, ja toisaalta täältä saa aika halvalla sitä jossain, olisiko ollut tokassa ruokakauppavideossa näkynyt Gatorade-jauhetta. Niitä oli hauska vähän tyyppällä, kun eri makuisia löytyy tosi halvalla. Eli siinä on The Intra. Ja palkkarisysteemit, eli täällä oli ihan Kuusamon herrat messissä. Sitten vähän glutamine, creatine ja sitten just nämä mun kikkailut, että viherjauhetta ja marjajauhetta, koska noiden käytöllä mä säästyn täällä erittäin kalliiden tuoreiden hedelmien ja vihannesten ostamiselta, ainakin jossain määrin. Eli tollasilla systeemeillä täällä on höpö pumppailtu erittäin, no ainakin ahkerasti. Joo. Nyt olisi tällä erää viimeinen päivä. Ylipäätänsä tällä mantereella ja tietysti Venisen Goldsilla, että kyllä mä tähän vielä uuden vuoden aaton aamuun, niin oli pakko ajaa tänne vielä vääntää tällainen pikainen olkapääpumppailu ja kerkee. Tänään pitäisi sitten lähteä menemään täältä näin takaisin kylmään pimeään loskaseen koti Suomeen, mutta on sielläkin hyvät puolensa. Tää on ollut aika siistiä kyllä. Täällä näin päästä taas treenailemaan, varsinkin kun ton Hughesin kanssa. Osuttiin ihan vaan sattumalta, olikohan mun ensimmäinen jalkapäivä täällä näin. Ja oltiin molemmat menossa samaan jalkapressiin, mikä on mun suosikkipressi ja ilmeisesti Hughesinkin suosikki. Ja sitten olikohan tehdä vuorotelee siinä mitään. Ja sitten tarvettiin jubailee ja osui aika hyvin
treenipainot ja treenitahti yhteen, kun ollaan molemmat tällaisia vanhoja raihnasia. Ja sitten oikeastaan treenattiin, en mä tiedä olisiko yli puolet ainakin treeneistä mun mielestä, niin täällä näin vedettiin kimpassa. Se on hauska kaveri, se on joskus 90-luvulla jo ollut huippubodari ja 2000-luvulla jatkanut kilpailemista. Nyt se on yli 50, mutta ihan hirveässä kunnossa alkaa olla uudelleen, kun sillä oli lonkkaleikkaus, mitä se oli 10 kuukautta sitten, ja nyt tuota, hiljalleen päässyt taas kovan treenin makuun, ja vähän sillä siinä taisi silmissä noin Masters Nationalsit sun muut tässä näin. Tosi siistiä päästä treenaan sen kanssa. Et joo, tällaista tää on Venisen Goatsilla. Nyt mä otan vielä muutama peltsisarja ja sitten kyllä pitää lähteä aika suhteellisen pitkälle matkustukselle takaisin koto-Suomeen. Joo, sunnuntai aamu, uuden vuoden aatto. Niin siihen ehdin vielä vetää tollasen viimeisen pikaisen olkapääpumppailun Venisen Goatsilla. Ja ei toi nyt silleen ehkä varustelultaan tai laitteiden järjestelyltään tai tollaselta on välttämättä maailman paras treenipaikka, vaikkakin todella hyvä kyllä. Niin siinä on vaan joku oma taikansa tuossa mestassa, että ehkä se on se historia tai sitten ylipäätään sellainen ilmapiiri on aika motivoiva. Että tää oli nyt mun kolmas kuukauden pätkä, kun mä oon tuolla päässyt treenaamaan ja ehkä joku päivä vielä uudelleen takaisin. Joo, tää kämppä palveli ihan hyvin. Toikin oli mun keittonurkkaus, siinä on mun työpiste, sitten unipiste ja lisäravinteiden sekoittelupiste. Nyt alkaa olla suurin piirtein pakattuna kaikki, eli toi on matkalaukku, siinä on mun käsimatkatavara, minne menee läppäri ja tossa menee roskiin aika paljon tavaraa. Ja mähän en näytä yhtään nyt, että mä olisin ollut turistina jossain lomalla, eli ei. Sellaista ei oikein tapahdu. Joo, tähän tää kohta jää taas Los Angeles, Venice Beach ja Marina Dereen ja Golds ja kaikki tällainen mukavuus taakse.